Riidon ensimmäiset mitalit oli tarjolla naisten yhdistelmäkilpailussa. Suomalaisista ladulle starttasivat Aino-Kaisa Saarinen, Kerttu Niskanen, Krista Lähteenmäki ja Anne Kyllönen. Mä en oikein tajuta, kun lähtiin luistelemaan, kun se lähti niin kuin alusta asti sillä, että oh wow! Hyvä oli yritys, mieletön taistelu. Se oli sitä ja Saarinen maalissa viides. Suomen neljästä miesten slopestyle-laskijasta Peetu Piiroinen ja Roope Tonteri laskivat finaalissa. Hän on monipuolinen laskija, lähtee liikkeelle. Ja kakkonen siihen ensimmäiseen kaiteeseen. Sitten switchboardista 4.50, se menee puhtaasti. Sitten lipslide, ai että näitä on mukava katsoa, näitä Peetun kompoja, eli yhdistelmiä näissä kaiteissa. Eka lasku oli ihan jees, vähän sketsaili siinä niin kuin lännessä. Tuli tosi pitkälle alas, että... Ja sitten vähän sellainen horjatteli. Mutta toisaalta mä tein siinä yhden uuden tempun, sen mikä vikas synnäs täkki 16, mitä mä en oo koskaan ennen edes tehnyt, et eka kertaa lännessä. Peetu Piiroinen oli 7. ja Roope Tonteri 11. Suomen Enni Rukajärvi lähtee liikkeelle. Frontti 7 mutella ensimmäisestä hyppyristä menee aivan puhtaasti. Eli sieltä se kapa 7, jota onnasteli, ja sekin menee suhteellisen puhtaasti. Onpa tässä nyt hieno tilanne suomalaisittain. Uskomattoman tyylikästä laskua. Ja Enni Rukajärvi nousee selvään johtoon. No en tiedä itsekään, mä en tajua miten mä sen tein, mä en ollut kokeillut mitään kahtakaan eka aika vikatemppua ollenkaan, en mä tiedä. Siinä mentiin niin kuin ihan hirveellä riskillä, ihan hullua. Ei sitä jotenkin tajua tätä koko tilanne. Kerran kun kuskasin taas, niin se tyttö kysyi, että mitä urheilua hän rupia, niin minä, että semmoisen, että yhteen keskityt, niin siitä sitä voi tulla maailman mestari. Mitenkä nyt sitten Pekan lähtö? Ja näin lähdetään liikkeelle. On tämä vähän parempi lähtö kuin ensimmäinen. Ja nyt Pekka löytää sitten oikean rytmin tähän lähtökiihdytykseen. Tulee 100 metriin. Hienoisessa johtoasemassa 9.81 on siinä ja siinä. Ja näin ensimmäinen kaare on luisteltu ja haettu sieltä voimaa ja vauhtia tähän takasuoralle. Ja nyt on Pekan menossa kyllä sitä menoa ja meininkiä, mutta katsotaan mihinkä se sitten riittää. Tämä on se vahvin paikka Pekan luistelussa, takakaare, mutta näyttääpä siltä, että koville se ottaa ja sieltä tulee vain vammen ja ottaa vielä pari voiton komeasti. Ja Pekka Koskelan tavoiteaika, se jää kauas, 35.21, 35.21, eli vammen alittaa tavoiteaikansa ja menee kokonaiskilpailussa kärkeen. Ei niitä piikkipaikkoja päästy tavoittelemaan, selkeä pettymys, harmi homma. Suomen liput eivät liehunut kisakatsomoissa kovinkaan iloisesti. Murheellinen iltapäivä alkoi sprinttien karsinnoilla, joissa ensimmäisenä suomalaisista Riikka Saraso ja Lilja joutui toteamaan, ettei kipeänä voi onnistua. Sitten puolivälieri. Nekään eivät tarjonneet suomalaismenestystä. Anne Kyllönen, Mari Laukkanen ja Mona-Liisa Malvalehto putosivat kaikki. Miehistä puoliväliin edenneet Martti Jylhä ja Ville Nousiainen hiihtivät erissään viidensiksi, ja myös heidän kilpailunsa sprinttihiidossa päättyivät ennen välieriä, joihin ei venynyt yhtään suomalaishiihtäjää. Ja sitten Kimmo Kykkänen lipun kanssa tytär. Julia Kykkänen istahtaa puomille. Koko perheen kykkäsiä on mäkihyppyyn vikkiytynyt. Näin lähtee Julia Kykkänen sitten olympialaisten toiseen hyppyynsä. Terävä ponnistus lähtee sieltä. Ehkä pieni häiriö tuossa alussa ja siihen vajaaseen 95 metriin Julian toinenkin hyppy jää, joten harjoituksiin nähden tietysti lievä pettymys tämä Julian hyppääminen. 93,5 metriä. Mari Mäkälä, vielä 5 taulua ylhä. Ei ohi laukauksia kaivata, mutta ensimmäinen laukaus harmittavasti ohi. Kusmina selvittää nollille. Mäkäräinen saa toisen alas. Myös kolmannen. Kauan kestää nyt vähän liian kauan. Neljäs kuitenkin putoaa, nyt se viimeinenkin alas tulee. Joo, vahinko.
syöttöpaikka, noin! Ja Jenni Hiirikoski, hän tulee aivan oikea-aikaisesti, ja nyt se on sitten... Paras suomalainen yhdistetyn avausmatkalla oli Ilkka Herola. Mitalit olivat mäkiosuuden jälkeen Herolalta ja muilta suomalaisilta karanneet, mutta Herola hiihti kilpailun 9. nopeimman ajan ja nousi 16. Ai miten karmaiseva alku tähän otteluun Suomelle. Granu kiekko kanssa ja hakee rantava lankaasti ja loistava maali! Ja sitten tullaan uudelleen ja Itävalta pesee maalin. Jokinen, joka on tullut jäälle, sitten on loistava paikka ja sieltä tulee tasoitusmaali. Määtälle, anna palaa vaan! Ja Määttä antaa ja Suomi johtaa 3-2. Ja siellä on! Himmonen pistää 4-2. Jokinen nostaa kiekon häkkiin ja näin onnistumisia. Niitä tulee tähän heti ottelun toisenkin erän alkuun. Saarinen tulee, hän on arvokisojen nainen, sitä todellakin on. Tulee tässä näin vahvasti lykkien ja kohta tulee siihen pohja-aika, jota muut sieltä tavoittelevat. Kas näin 16,2 sekunnilla Böhlerin edelle ja aivan väsynyt. Kyllä oli todella koville, joutui todella rajua rypistystä. Sekunnit kuluvat ja tiukille vetää. Juha tulee sen verran kovaa, että ottaa tuo bronssi. Sen ottaa Aino-Kaisa Saarisen nenän edestä pari sekuntia, 2 sekuntia. Viimeinen kurvi ja siitä kohta urku auki. Aivan varmasti harmaata näkee. Nyt taistellaan kultamitaleista. Juha tietää tilanteen. Hän vetää rivakasti. Ja noin viimeiset vedot. 41-57. Ja hän on reilusti kärjessä. Siinä on peräti 40-36 sekuntia eroa. Upeat pohjat. 39-08-7. Ai! No niin. Sinne niin. 4-3-2-1. Ja noin. Sadasosalla Juha hävisi tämän. Menee Niskasen edelle, pudottaa Iivon pois mitaleilta. Löi 20:llä Iivo Niskasen. Kaisa Mäkäräinen lähti hakemaan olympiamitaliaa 15 kilometrin kilpailusta. Alku sujui hienosti. Ensimmäisen makuammunnan Mäkäräinen selvitti puhtaalla ammunnalla ja oli mukana kärkitaistelussa. Kolmas putoaa Mäkäräiseltä ja nyt sopivasti hän on kuvissakin. 4 alhaalla, vielä 1 pieni silmän räpäytys ja 5. putoaa. Kaisa Mäkäräinen on aloittanut tämän normaalimatkan kilpailun vallan mainiosti. Kaikki 5 taulua ensimmäisellä ampumapaikalla alas. Ai, 3. laukaus menee ohi. Viimeisellä ampumapaikalla Mäkäräinen pummasi 3. ja 5. laukauksen ja mitalit karkasivat. Sami Vatanen kiekon kanssa, paukkii Selänteelle, mukana on myös Timonen, Selänne ampuu! Ja ampuu kiekon maaliin! Teemu on palannut, 1 erä tuossa ensimmäisessä ottelussa, ja välittömästi kun Suomen kapteeni on jäällä, verkko heiluu, ja Teemu Selänne vie Suomen 1-0 johtoon, Kontiola, Salminen, Kontiola, syöttö jää, Norjan pelaa loistimiin, mutta taustalta tulee Määttä! 2 maalia! 2-1 vastaan tilanteessa, Kontiola hakee sitä syöttöä, ei mene läpi, ja kiekko jää pomppimaan sinne, ja Määttä tulee rystylämärillä siitä. Voidaan puhua aika vakuuttavasta sisääntulosta maajoukkueeseen. Ben Lahovi! Hän heittää ykkösen reppuun! Paha paikka, kova veto! Ruotsi on pudottamassa naisleijonia! Ai. Saarinen siirtyy siihen keulapaikalle. Nyt lähtee suuri päälle! Suomi pääsee ankkuriosuudelle keulapaikalta. Suomi johtaa, 600 metriä vastaa maaliin. Herman tulee vahvasti lähemmäs ja lähemmäs. Suomi on tällä hetkellä kolmantena. Yes. Mitali tulee, hopeaa! Hopeaa tulee! Suomen jääkiekkonaiset pelasivat ensimmäisen sijoitusottelunsa eilisen harmittavan puolivälierätappion jälkeen.
Ja vol, minuutti 15 sekuntia pelattu, kun Jenni Hiirikoski porauttaa ensimmäisen limpun Saksan kassiin näin. Ei näe tulkka, missä kiekko on. Se on maalin ylö. Ai, se jää maalin katolle. No onhan se korkea mailla, jos siinä kaverin pää on samalla kohdalla. Ei maalia, minähän sanoin. Toisella puolella Downey. Ei lähde varmasti vielä laukomaan. Laukopas ja kiekko sisään. Voi. Drew Downey ampuu. Ja Tuukka Rask on ohitettu ensimmäisen kerran. Sinne menee Suomen maaliin. Maalin tekijänä on tilanteessa Drew Doughty. Näin tämä taistelu päättyy sitten tähän jatkoaikaan ja Suomelle tästä ottelusta. Yksi piste. Ei sille mitään voi. Tästä lähtee 31-vuotiaan Kaisa Mäkäräisen uran kenties viimeinen mahdollisuus ottaa se kaivattu olympiamitali. Alku näyttää hyvältä. Mäkäräinen tulee kärjessä ensimmäiselle ampumapaikalle. Makuammunta sujuu hienosti ja kaikki taulut alas. Myös toisella ammuntapaikalla joensuulainen tekee laatutyötä. Kaikki taulut alas ja Mäkäräinen on siinä vaiheessa neljäntenä. 6,5 kilometrin väliaikapisteellä hän on noussut jo kolmanneksi. Mitali välkkyy kaukaisuudessa. Pystyammunta. Valko-Venäjän Daria Domracheva pudottaa kaikki taulut ja on selvässä johdossa. Mäkäräinen pudottaa 4 ensimmäistä taulua, mutta sitten tulee se yksi pummi ja sakkokierros. Siitä huolimatta Mäkäräinen on vielä mitalin syrjässä kiinni, neljäntenä. Kaikki ratkeaa viimeisellä ammuntapaikalla. 2 taulua ylhäällä. Voi hyvänen aika, kun jännittää. Viimeinen taulu vielä, Kaisa, pudota se! Ja se menee ohi! Siinä valui pronssimitali kyllä nyt käsistä. Ei auta itku markkinoilla. Myöskään Mäkäräisen hiihtovauhti ei tänään ollut kohdallaan. Sairastelu ja lääkekuuri ovat vieneet voiman. Terveys valitettavasti oli sekä Vancouverissa että täällä niin vajaakuntoinen. Ja se, että vaikka se ei näkyiskään kaikissa kisasuorituksissa, niin se vaan vie hirveästi energiaa. Loppusijoitus 7. on Mäkäräisen paras olympiasuoritus ikinä, mutta se on pieni lohtu. Ja nyt sitten lähdetään matkaan ja näin. Tanja Poutiainen ensimmäisenä. Vilkas suomalaispäivä alkoi jo aikaisin aamulla naisten suurpujottelulla. Tanja Poutiainen laski ensimmäisen olympialaskunsa. 2006 Torinossa, kun Tanja voitti hopeaa, niin silloin hän oli ajatellut huonossa kelissä, että se oli hänen kelinsä. Tänään hän taistelee itsensä nyt 12 tässä ensimmäisellä kierroksella. 42 saa hänellä hyvää Lara Kutiin nähden. Nyt sitten loppu aivan täydellisesti Tanja, niin kakkospaikka kuitenkin on vielä tarjolla siinä Lara Kutin jälkeen. Kalle pudistelee päätään. Neljänneksi hän sitten lopulta taipuu. Kyllä tapahtui kyllä pieni virhe, että en tiedä, ihan hyvältä lasku tuntui tänään. Että kyllä tämä varmasti oli mun kauden parasta suurpuikkaa, mikä on tosi, tosi hyvä juttu ja sinällään jää ihan hyvä fiilis.